No niin, terve. Tällä videolla käydään läpi, minkä takia sijoittaa yrityksen kautta asuntoihin. Ja mähän aloin sijoittaa yrityksen kautta asuntoihin vuonna 2015. Ja mä tosi pitkä olin halunnut olla yrittäjä ja mä yritin hakea tietoa, että miten mä voin ruveta sijoittamaan näihin asuntoihin yrityksen kautta, mutta mä en löytänyt mistään tietoa. Mä kävin kirjanpitäjän juttu sille ja sanoin, että ei kannata sinun tämän takia firmaa perustaa, että ostan vaan niitä asuntoja, mutta mulla oli semmoinen polte, että mä haluan oikeasti sen firman, että mä voin ruveta sinne tekemään asuntobisneksiä ja ostamaan asuntoja. No mähän perustin sen firman ja sitten mä ajattelin, että mä saan sen firman pyörimään, niin mä ostan asuntoja, että varmasti tulee joka kuukausi tuloa. Ja mä löysin sitten 3 asuntoa, mitkä halusin ostaa. Ja pankki oli hyvin ystävällismielinen, niin ne antoi mulle koko sille summalle lainan. Ja mähän sain sen lainan ihan sillä, että mä olin onnistunut ostamaan edellisen asunnon ihan tosi edukkaasti. Ja oltiin sitten vähän maalattu seiniä ja rempattu sitä. Ei mitään kovin isoa. Mutta kun taikaiskusta, niin sitä samasta taloyhtiöstä tuli tuplahinnalla asuntomyyntiin, niin mä tulostin sen ilmoituksen ja vein pankkiin, että tässä on tämä arvo, niin ne kahtoi, että okei, selvä juttu, tämä käy, niin mä annoin sen asunto-osakkeen panteksi, sain sillä ostettua 3 kappaletta asuntoja ja sain sen firman pyörimään. Ja mikä oli ensimmäinen yllätys, että ne korot oli tosi paljon korkeampia sillä yrityspuolella, mutta mä ajattelin, että ei se mitään, että kyllä silti mennään, ja myös laina-aika oli maksimi 10 vuotta, minkä pankki antoi, mutta ajattelin, että ei se mitään, että jostain haluaa tehdä, niin jostakinhan se pitää aloittaa. Ja siitä rupeaa kohta 10 vuotta olemaan, mutta viime vuoden puolella mä maksoin ne loput summat siitä pois, eli ne sain tosi nopeasti maksettua, mikä oli tosi hyvä juttu, nyt mulla on osakekirjat itsellään, mutta joka tapauksessa mennään takaisin aiheeseen, että minkä takia sijoittaa se yrityksen kautta. Ja nyt mulla pyörii ne ensimmäiset asunnot siellä yrityksellä ja yritykselle tulee joka kuukausi tuloa, niin sehän on aika loistava juttu. Eikä tarvii välttämättä olla itse siellä joka päivä asioita tekemässä. Mutta kun ihmiset kuuli taas, että hei, Jannella on asuntosijoitusfirma ja sillä on asuntoja, niin myös ihmiset rupes kyselemään, että hei, löytyisikö sulta asuntoja? Ja mä sain tosi paljon uusia bisnesmahdollisuuksia vuokrata asuntoja yrityksille ja ihmisille ihan siitä syystä, että mulla oli se firma ja mulla oli asuntoja ja ihmiset tiesi sen. Ja pikkuhiljaa siitä mä halusin ostaa lisää kämppiä, kokonaisia kerrostaloja ja kiinteistöjä. Niin yksi erittäin tärkeä pointti, minkä takia ostaa yrityksen kautta, on myös verotus. Koska jos sä ostat yksityispuolelle asuntoja, niin nyt mä en ihan tarkkaa summaa muista, mikä se on, mutta se on noin 30 000 euroa, vai olisiko ollut 32 34 000, että minkä verran voit ottaa pääomaa tuloja 30% verotuksella ja sen jälkeen se nousee siihen 34%, mikä rupeaa olemaan jo aika kova prosentti. Mutta yrityksen kautta kun sijoittaa, niin voitosta maksetaan veroa 20%, mikä on aika huomattavasti pienempi. Yrityksen puolella pitää kuitenkin ottaa huomioon se, että sitten tulee kirjanpitokuluja ja pankkikuluja tulee ihan eri tavalla, että ne saattaa joskus tulla yllätyksenä, että mitenkä paljon se pankkikin oikein ottaa sitä käsittelykuluja, että ne on kymppejä, saattaa joskus olla jopa satanenkin kuussa sitten, että sen kanssa kannattaa olla tarkkana. Mutta joka tapauksessa me saadaan sitä verotusta pienennettyä sen jälkeen, kun meillä rupeaa se omaa pääomaan tuotto rupeaa olemaan sillä 30 tonnissa, että verotus nousisi, niin saadaan pienennettyä se sinne järkevälle tasolle. Ja yrityksen kautta tietenkin, kun maksetaan vähempi veroa, niin se on paljon helpompi sitten kasvattaa sitä pottia ja myös ottaa vähän ylimääräistä riskiä. Koska mäkin ostin yritykselle jotain kiinteistöjä, niin niissä kiinteistöissä varsinkin on aika paljon enemmän riskiä. Mutta jos sitten kaikki menee päin mehtää,
niin se onkin sen yrityksen omaisuutena se kiinteistö, etkä sä ole itse ihan niin paljon siitä vastuussa, että joskus se voi olla aika iso juttu. Eli toinen tärkeä asia on siinä se, että sä suojaudut niin kuin riskejä vastaan. Ja varsinkin, jos se sinun yritys sitten tekee muualta jonkunlaista, tuottaa palveluita tai muita, että sulle rupeaa tulemaan sitä kassavirtaa myös muualta, niin sitä kassavirtaa on tosi hyvä alkaa ohjaamaan niin kiinteistöihin ja tämmöisiä sijoituksia siellä yrityksessä sisällä, koska se taas nostaa. Sä nopeammin nostat sitä sun varallisuutta ja sitä sun tietä kohti vapautta. Se ei ole tietenkään aina niin kuin ihan kaikkein helpoin tie, koska mäkin kun rupesin näitä selvittämään, niin en löytänyt mitään kurssia tai kirjaa, että missä näistä on kerrottu. Mä joudun kaikki niin kuin selvittämään ihan niin kuin kantapään kautta ja kyselemään juristeilta ja kirjanpitäjiltä ja tilintarkastajilta, että miten kaikki tämmöiset asiat niin kuin kannattaa tehdä. Ja sieltä rupesi viimein semmoinen niin kuin kokonaisuus selviämään, että hei, tää rupeaa olemaan se paketti. Ja tällä hetkellä mä sijoitan suurimmassa osaksi niin kuin yrityksen kautta, koska se on, mä tykkään siitä enemmän ja se on oikeasti loppupeleissä niin kuin tosi paljon helpompaa. Se ei ole enää niin semmoista amatööritoimintaa, että ollaan rakennettu kaikki järjestelmät erilaisille asunnoille ja asuntotyypeille ja ne laitetaan pyörimään sitten ja niiden kanssa voidaan päivittäin toimia tai sitten vähän vähempi tässä, että kaikkihan riippuu ihan siitä, että miten sä haluat ne itse tehdä. Ja yrityksen kautta ennen kaikkea, jos sä rupeat tekemään tämmöistä ammattimaista Airbnb-bisnestä, mitä mäkin teen, jos sä teet sen yrityksen kautta, niin silloin sä saat vähentää ne alvit. Mutta sun pitää huomioida se, että sun pitää silloin myös itse laskuttaa ne alvit siitä. Mutta pääsääntöisesti se on kyllä ihan kannattavaa, koska majoituspuolella tällä hetkellä alvi on 10%. Jos sä tilaat jotain palveluita, niin niissähän alvi on 24%. Niin majoituspuolella kautta Airbnbissä se toimii aika hyvin. Ja sitten yrityksen puolella tietysti lainansaantimahdollisuudet voi olla vähän tiukempia, mutta itselläänkin oli jo pankki pisti niin kuin lainahanat kiinni, että hei Janne, sulla on jo tarpeeksi niitä asuntoja, että ei enää. Niin yrityksen puolella mä pystyin sitä jatkamaan, se ei ole tietenkään helppoa ja yrityksen puolella on sitten erilaisia tapoja myös, että miten sä saat sitä lainaa. Lainaa otettua ehkä helpommin ulos tai miten voit osinkoa saada nostettua sieltä. Ja osingot on vielä ainakin tällä hetkellä tosi mukavia. Ne ei ole tietenkään verottomia, vaikka mitenkä puhutaan, että verovapaa osinko, koska entäksi ollaan sitä firman tuloksesta maksettu 20% veroa. Ja sitten jos jää jotain jaettavaa, niin siitä maksetaan itselleen osinkoa ja siitä maksetaan se pieni, oliko se 8% vai 7.5% osinko. Niin nehän kuitenkin on verotkin maksettu niistä ihan täysin. Ja jos sä haluat oppia, tää oli vaan tämmönen ihan alkupläjäys näihin asuntoihin sijoittamista yrityksen kautta, mutta jos sä haluat siihen tutustua enempi, mä oon tehnyt uuden videovalmennuksen Ansaitse ja vaurastu sijoittamalla asuntoihin yrityksen kautta. Ja siinä käydään läpi tosissaan, että miten sä veroteknisesti teet kaiken oikein ja nostat itselle sitä osinkoa mahdollisimman paljon, mahdollisimman pienillä veroilla, käydään läpi, että millä tavalla sä voit käyttää eri näitä lainainstrumentteja, että miten sä voit saada sitä lainaa, jos yksityispuolella pankit sanoo jo, että ei onnistu. Käydään läpi ne eri yhtiömuodot että, ja mietitään, että mihin se kannattaa sinun se asunto tai kiinteistö sitten niin kuin ostaa. Niin kuin ihan verotuksellisesti ja myös riskienhallinnan näkökulmasta. Ja tämän päälle vielä käydään läpi se, että miten sä oikeasti rupeat tekemään tällä enempi sitä rahulia. Tuossa alla on linkki, mene sinne, klikkaa ja nähdään siellä sitten. Kiitoksia ihan mielettömästi tällä kertaa. Nähdään taas seuraavalla videolla.